ihan lyhyt video, jossa mä esittelen sen, että miten tää tällainen koholla oleva pylväs tehdään. Tässä on nyt yksi sellainen kohopylväsryhmä valmiina ja mä teen toisen tähän seuraavaan silmukkaan tähän alas. Siihen tehdään 4 pylvästä. Ihan tavallisia pylväitä, mutta ihan samalla lailla tämä toimii, jos on pitempiä pylväitä kuin sellaisia, missä on tämä yksi langan kierto. Eli 3. Ja 4. Eli nyt siinä on tähän pistoon liittyen 4 pylvästä. Mä vedän tätä hiukan pitemmälle, että se purkaannu. Irrotan koukun ja menen siihen ensimmäisen niistä 4. Tästäkin voi helposti laskea 1, 2, 3, 4. Ja laitan koukun läpi siitä näin. Ja sitten se sama koukku siitä silmukasta, joka meille jäi tänne. Näin. Sitten vähän kiristän sen taas. Ja sitten vaan vedän sen langan niistä molemmista läpi. Eli tämä kiinnittää sen sieltä takaa, että sitten tulee tällainen nyppy. Ja sitten ihan normaalisti jatkan. Tuohon seuraavaan tulee sitten tässä tapauksessa vain yksi tavallinen pylväs. Näin.